täällä sitä vaan sitten ollaan. Budapestissa maailmanmestaruuskisoissa. Mulla on nyt todistetusti sitten maailmanluokan loppukirja. Kun on tämmöstä New Balance High Lifea. Ennen tuota tonnin vitosen kisaa tuli sitten kyllä semmonen tilanne, missä mitattiin sitä, että pysyykö miehillä hermot kasassa. Tämän kauden ensimmäisessä vlogissa mä nimesin kauden päätavoitteeksi sen, että mä pääsisin MM-kisoihin. Ja pakko kyllä myöntää, että silloin viime syksynä se tavoite tuntui pikkusen kaukaiselta. Mut siitä syntyikin sitten yksi teema tälle kaudelle silleen, että jos mä haluan kisoihin päästä, niin silloin mun pitää myös itse täysin uskoa siihen ja kokea silleen, että mä kuulun sinne maailmanmestaruuskisoihin ja pystyn sinne pääsemään. Ja mä tykkään ajatella silleen, että se on myös näkynyt siinä, miten mä oon kisannut tänä kesänä. Ja täällä sitä vaan sitten ollaan. Budapestissa maailmanmestaruuskisoissa. Mä oon justiinsa aloittamassa mun avaustreeni ennen tonnin vitosen starttiin ja tervetuloa vlogiin. No niin, nyt avaustreeni tehty. Tähän treenikentälle on tullut tohon aidan taakse niinku paikallisia ihmettelemään, kun täällä urheilijat valmistautuu kisoihin. Ihan hauska kyllä. Yleen tämmönen ennakkohaastattelu menossa. Katoin, että täällä on kamerassa tommonen virallinen rights holding broadcaster tarra, että saiskaan tähän mun kännykkään kanssa tommosen tarra. Tähän verkkokentälle tekemään tämän päivän ulkoilut sitten, että tässä tehdään nyt sitten huomenna kisaverkka ja tuo näkyy stadion taustalla. Ja... No, miltä se jalka tuntuu? Kyllä tää on kuule mahdollisuuksien taivaali ja mahdollisuuksien viikko. Mahdollisuuksia saadaan, mutta katsotaan mitä niistä tulee. Niin, pystytkö sen käyttämään vai ei? Annoin ruotsintelun näytteen. Taso ei ole niin huono, että jouduttaisiin ihan ukamaina osoittamaan. MM-kentällä kuitenkin teki verkkaa, niin että se kyllä... Ei ole montaa estejuoksia antamassa näyttöä MM-kentillä. Mut on valittu kisoihin tosiaan 1500 metrille ja sen lisäksi vielä 800 metrille. Viime vlogissa jo vähän sanoinkin silleen, että tuli vähän yllätyksenäkin se 800 metrin valinta. Se oli silleen vähän niinku fokus jo käännetty siihen, että keskitytään, että pääsi nyt ainakin sillä tonnin vitosella. Eilen illalla sain noin eräjäot tohon tonnin vitoselle ja kova erä, niin kuin ihan sama mihin erää olisi joutunut, että sinne niin kuin pakkoon pystyy venymään itse, että pystyy pääsemään välieriin. Sitä huolimatta se on kuitenkin laitettu tavoitteeksi itselle silleen, että lähdetään kyllä nälkäisesti jahtaamaan sitä välieräpaikkaa. Vähän uusi sääntö siinä silleen, että yleensä on ollut aina tonne suoraan menevät jatkopaikat ja sitten on ne ajalla menevät jatkopaikat. Ja nyt ei ole niitä aikapaikkoja ollenkaan jaossa, että on pelkästään suoraan meneviä jatkopaikkoja. Ja mä ennustaisin vähän silleen, että tämä uusi systeemi vaikuttaa tuohon silleen, että noissa alkuerissä
tuskin pidetään mitään ihan hirveän kovaa vauhtia. Ja se on niinku ehkä itselle se, mikä luo sen yllätysmahdollisuuden siihen, että pystyy tommosessa porukassa taistelemaan realistisesti siitä välijäräpaikasta. Koska jos siinä tosiaan mennään vähän rauhallisemmin ekat kierrokset, niin sitten mulla on kuitenkin se kova nopeus sitä 800 metrin puolelta. Hyvää huomenta. Se on sitten kisapäivän aamu. Ja täällä Topilla on kisa aamupäivässä. Se on tuosta vierestä jo lähtenyt. Mulla on itseään tosiaan kisa 8:00 illalla sitten. Että mikä on silleen aika kiva, että vaikka on alkuerä, niin se ei ole aamupäivässä, kun se saattaa olla, että alkuerät laitetaan sitten aamupäivään juostavaksi. Mutta nyt on sitten illalla sitten, mikä on tavallaan kiva, koska se on sitten siellä samaan aikaan, mihin on yleensäkin tottunut noissa muissa kesän kisoissa, niin pystyy menemään samalla päivän rytmillä. Kertaa ollut vähän huono tapa pakata tuo mun kisareppu silleen niin kuin ihan viime hetkellä silleen, että just kerkee niin kuin pakata sen ennen kuin lähtee, ja silloin siinä on aina riski, että jotain unohtuu, vaikka mulla on se listakin siitä, että mitä sinne kuuluu ottaa. Nyt sitten tein tolleen, että ei tarvii stressata sitä, että saa sinne kaiken, kun tossa on niin kuin tuntia ennen kuin pitää lähteä, niin mulla on jo reppu pakattu. Kalevan kisojen jälkeen olisi ollut Tampereen GP:tä ja sitten olisi ulkomaillakin ollut hyvää 1500 starttia. Ja ehkä varsinkin se Tampereen GP, niin siellä olisi ollut 800 metriä, tosi hyvä starttilista, niin siellä mä olisin halunnut kyllä juosta. Mutta alkupuolikko kesästä niin tuli kisattua niin paljon, että itsellä oli niinku aika selkeä fiilis siitä, että haluaisi niinku nimenomaan vähän rauhoittaa sitä kisaamisesta ennen MM-kisoja, että saisi niinku sitä kautta sitten tehtyä valmisteluja tänne. Ja valmistelut kyllä onnistui hyvin, että siinä tuli nyt sitten muutama kova treeni ja kaikki niistä kyllä onnistui tosi hyvin niin kuin kieltämättä, että mä niin kuin niiden pohjalta kyllä tiedän olevani hyvässä kunnossa. Katsotaan mihin se sitten riittää täällä kisossa. Joona sinne sanoi, että kun Saarijärven yleisurheilukerhossa 10-vuotiaana veti piikkareita jalkaa, niin eipä olisi uskonut, että pääsee juoksemaan tonni vitosta maailman parhaiden kanssa. Nyt pääsee! Takaa tulee vähän huono olla. Lopetetaan tähän, kiitos paljon. No, mitä ennakkoon puhuin, niin semmonen juoksu, missä mulla on paras mahdollisuus välijäräpaikkaan, olisi just tommonen, mikä meidän erästä sitten tuli. Että se oli vielä ainoa tommonen erä, joka muodostui sitten hidasvauhtiseksi. Että kaikissa muissa erissä pidettiin ihan hyvää kyytiä, mutta sitten meidän erä oli tommonen hidasvauhtinen ja lähelle päästiin. Ei sitä päässyt mihinkään, että kyllä se harmittaa, että 700 jäätiin nyt sitä välijäräpaikasta. Tuommoinen taktiikkajuoksu oli kieltämättä niinku haastava juosta silleen, että koko ajan se ryhmä vähän siinä eli ja itsekin oli koko ajan siinä vähän silleen, että missä vaiheessa pistetään kaikki pelimerkit pöydälle sitten, että nyt mä niinku lähdin viimeisen kaarteen lopussa silleen, että siinä varmasti tuli vähän sitä lisää matkaa, mutta toisaalta sitten se, en tiedä, jos mä olisin ottanut siihen suoralle, niin olisiko mä sitten enää ehtinyt sieltä, että se oli vähän niinku se paikka, missä
missä mä niinku ajattelin, että jos mä en nyt lähe, niin sit mulle jää semmonen fiilis, että jää piippuun tästä juoksusta sitten, että en hirveesti keksi silleen tähän hätää, että mitä tossa olisi tehnyt sitten toisin, että kun puheen ennakko oli siitä, että ton tyyppisessä juoksussa mulla on mahdollisuudet sinne välieräpaikkaan ja sit mä oikeesti olin niinku siellä realistisesti taistelemassa siitä välieräpaikasta ja noin lähelle pääsin siitä, niin siihen on kyllä tyytyväinen, että noin niinku mulla on nyt todistetusti sitten maailmanluokan loppukiri, mutta ei vaan riittänyt sitten tänään, että mutta oli kyllä siistiä kisata, siis mahtavasti porukkaa tuolla stadionilla paikalla, ihan siis niinku siis valtava yleisö ja siitä huolimatta, vaikka oli kunnon semmonen ihmismassa siinä ympärillä, niin miten paljon sieltä oikeesti poimi niitä, että hyvä Joonas, siellä oli niinku suomalaisia tota milloin missäkin tota siellä katsomossa huutamassa ja ai vitsi, tuli kyllä. Oli kyllä hieno paikka niinku lähteä kisaamaan. Taas tuli vähän taisteluarpea sääreen sitten, että edessä olevan piikkari raapas tohon. Ja no nyt on tommosia niinku lajiin kuuluvaa kontaktia sitten, että varsinkin kun on tommonen kyttäysjuoksu sitten. Mutta tota, pikkusen kirvelee, mutta enemmän kirvelee se, että ei päästy sinne välieriin. Huomasin tommosen Medical Center-kyltin, niin oli silleen, että no miksipä et, käydään näyttää tota jalkaa siellä sitten. Ja ne oli silleen, että joo, pitääkö sitä kuvata, että onko se mitään. Ja mä olin, että ei, että se, mikään ei ole rikki, että kunhan vaan desinfioitte ja näin. Ja nyt siihen sitten sai tommosen hieno siteenkin sitten ympärille. Ihan ehkä hyvä, kuitenkin tommonen vähän isompi haava tuli, niin sitten ei kuitenkaan pääse sitten tulehtumaan tai mitään. Hienot lenkkireitit tuossa saaressa, mikä oli tuossa joen keskellä. Siellä oli kyllä tosi kiva käydä lenkillä, mutta kuuma siellä kyllä tulee. Hirveä hiki ja piti alumatkalla oikein vielä pysähtyä kaupasta hakemaan vähän juomista, ettei läkäy tonne. Kun on tämmöistä New Balance High Lifea, että samalla tapaa niin kuin viimekin vuonna Münchenissä, niin tiimiurheilijat sai New Balance semmoisen gift bagin ja melkoisen hieno setti kyllä saatiin kaiken näköiset. Muutenkin tuohon oli varattu semmoinen hieno tila sitten, mistä sai tilata ruokaa ja juomaan sitten firman piikkiin, että ei muuta kuin kiitoksia vaan New Balancelle. Sitten kun ollaan isoissa mestaruuskisoissa, niin täällä on vähän niin kuin sen normaalin callroomin sijaan on callroom 1 ja callroom 2. Et siinä ensimmäisessä callroomissa vähän niin kuin vaan otetaan vaan porukka kasaan ja siitä sitten siirtää yhdessä sinne callroom 2, jossa sitten vasta tehdään ne normaalit niin kuin numeroiden tarkastukset sun muut. Ja ennen tota tonni vitosen kisaa tuli sitten kyllä semmoinen tilanne, missä mitattiin sitä, että pysyykö miehillä hermot kasassa, kun meillä siis siihen callroom 1 oli selkeä aikataulu, että varttiivaille pitää olla siellä. Ja mä olin 42 yli siellä. Ja ihmettelinkin silleen, että ketään muita ei niin kuin kakkoserää vielä ole. Että se, mä olin tosiaan kakkoserässä, ykköserä oli niin mennyt jo. Mä ajattelin, että miten mä voin olla näin ajoissa, vaikka on vain 3 minuuttia aikaa siihen, että on niin kuin se aika, että milloin sulla pitää olla. Mut istahin sitten siihen ja yksi toimitsija huomas mut siinä istumassa ja tuli sinne kysymään muuta silleen, että ootko säkin juoksemassa tonnin vitosta? Ja mä olin, että joo, juoksen. Ja se oli niinku, sille tuli ihan hirveä hätä sille, että ei saakeli, että nyt on jäänyt 1 tonnin vitosen mies sitä erästä pois, että ne meni jo sillä autolla, että mitä me oikein tehdään. Ja se oli kyllä semmoinen tilanne, missä olisi niinku tosi helposti voinut tarttua sen kaveri sitten se hermostuneisuus silleen, että voi vitsi, että mitä, onkohan tässä nyt oikeasti mennyt jotain pieleen. Mutta mä olin silleen, että ei, mä tiedän, että mikä oli se aika, milloin kakkoserän pitää tulla, että mä kyllä on ihan oikeassa paikassa. Ja katsoin vaan, kun se siellä hermoilee ja sitten ne muille toimit, se oli silleen, että ei, tänne jää yksi mies. Sitten sille sanoi silleen, että ei, tää on toisen erän juoksija. Niin. Sitten se katsoi muuhun, niin näytin vaan sille, että hyvä, että joltain löytyy intoa näihin hommiin. Tänään on
sitten 800 metrin kisan vuoro ja tuossa kattelinkin noita eräjakoja. On kyllä aika tasainen erä, että tuntuisi, että jotenkin se tämän päivän vire ja taktinen onnistuminen tulee niin kuin jokaisen kohdalla ratkaisemaan tosi paljon tänään. Ja jatkopaikasta lähdetään totta kai taistelemaan. Että mä oon huomannut silleen, että mä oon aika hyvä lähtemään kasille, että mä koitan silleen just tähänkin kisaan nyt lähteä silleen aika terävästi ja rohkeasti silleen, että olisin sen ekan 200 metrin jälkeen silleen siinä kärjen tuntumassa silleen niin kuin toisena tai kolmantena siinä paikkeilla sitten siinä ryhmässä, että pystyy siinä sitten taistelemaan niistä suorista jatkopaikoista. Tämän päivän on ehkä silleen osannutkin olla aika silleen rennoin mielin, että ei ole hirveästi stressannut tuolla kisaa. Ja nyt tässä kuitenkin, kun tässä istuskeli, niin ihan suljin silmät ja kävin niin kuin mielikuvissa läpi sitä tulevaa kisaa. Ja siinä vaiheessa se jännitys kyllä alkoi siellä hiipimään kyllä aika tehokkaasti. Mä oikein tunsin, että alkoi sykekin kiihtymään siinä, kun mä kävin sitä kisaa mielessäni läpi, että miten mä sen pyrin juoksemaan. Ja nyt sitten alkaa verttelyn lähtö lähestymään sitten, että huhhuh. On tää siisti touhu. Sain tosi hyvän lähön otettua, olin siinä kolmantena, mutta sitten kun lähdettiin toiselle kierrokselle, niin siinä mun olisi vielä röyhkeämmin pitänyt reagoida siihen, kun alkoi porukkaa tulemaan niin kuin ohi. Et siinä pikkusen oli liian passiivinen. Et tonnin vitosella olisi pitänyt suurinilleen sen 10 verran kovempaa pitänyt juosta, niin tässä olisi sitten 20 kovempaa, niin olisi sitten tässä riittänyt semifinaaliin. Et kyllä se harmittaa, miten lähellä sitä oltiin, ja vielä sitten justiinsa, kun se tuntuu, että jos olisi vaan niin kuin taktisesti onnistunut paremmin, niin se olisi ollut kyllä otettavissa. Että tuntee olevansa elämänsä kunnossa, mutta ei vaan tullut nyt palkintoa siitä sitten. Että kuitenkin toi on toiseksi kovin 800 metriä, mitä mä oon juossut. Tuossa katsottiin kisat loppuun ja justiinsa ehdittiin tähän bussiin, mutta ongelmaksi tuli se, että 11 loppuun toi kisajärjestäjä ruokailu, että siihen me ei ehitä, niin soitin sitten Topille, että hei, onnistuisiko mitenkään, että nappaa sieltä meille annokset sitten vielä valmiiksi, katsotaan millainen tuota ruokapalvelu siellä on sitten vastassa. Minkälainen annos? Guys, I'm back in the vlog. I already pre-ordered some Burger King for us, so we don't miss it. I'm glad you did that. Dinner's about to close, so you better hurry up. Yeah, yeah. Burger King beer. Täältä löytyy Raitasen ruokapalvelu. Ai että, on viimeisen päälle nugetit ja kaikki. Katoin noin pätkät, mitä mä kuvasin vlogille heti kisan jälkeen ja sitten myös noin mun TV-haastattelut. Ja siinä ehkä varsinkin tälleen noita kisoja nyt tästä hetken aikaa pohtineena, niin siinä tuli ehkä vähän liian kriittisesti tarkasteltu noita omia juoksuja silleen, että siinä oli niin pinnassa se harmitus siitä täpärästä putoamisesta. Et vähän enemmän niissä olisi voinut puhua siitä, että menihän nämä kisat tosi hyvin. Et niin kuin mä videon alussa sanoin, niin jos kauden tavoitteeksi oli asetettu se, että tuntis kuuluvansa tonne maailman parhaiden juoksijoiden sekaan, niin semmoinen fiilis kyllä tuosta reissusta jäi. Ja se on semmoinen fiilis, mikä myös antaa tosi paljon semmoista uskoa ja motivaatiota sitten
sitä tavoitetta kohti, että pääsi ensi kesänä sitten olympialaisiin, että sitä kohti mennään. Ja kiitos, kun olet katsonut videon tänne asti. Paina tykkäys, tilaa kanava ja kippari kuittaa. Joo, ja sitä katsotaan. Ota se siitä. Joo.